Tervessos, Jusu täällä taas, ja mä kävin siellä parturissa vihdoista viimein. Mä vaan kävelin sinne sisään ja mä vastasin jokaiseen kysymykseen, että en tiedä tai en välitä. Ja tää on lopputulos. Jos te ootte ollut YouTubessa yhtä pitkään kuin minä, niin te saatatte muistaa kanavan nimeltä Excel80. Kyseessä oli yksi mun suurimmista lapsuuden idoleista, ja yksi suurimmista syistä siihen, miksi mä olen tässä tekemässä tätä videota juuri nyt. Nimittäin Excelin videot oli ensinnäkin ensimmäisiä videoita, mitä mä näin YouTubessa, ja toisekseen ensimmäisiä YouTube-videoita, mitkä sai mut haluamaan tehdä YouTube-videoita. Tänään mä haluaisin selvittää mysteerin, mitä mä oon miettinyt jo tosi pitkään. Miksi silloin aikanaan Excel 80 ja Job lopetti yhdessä videoiden tekemisen? Mitkä olivat syyt siihen, että yhdet sen ajan suurimmista suomitubettajista päättivät lopettaa yhteisen kanavan ja aloittaa niin sanotusti puhtaalta pöydältä? Mutta ennen sitä mun on annettava vähän kontekstia VT:lle ja nostalgiaa vanhuksille siitä, että keitä olivat Excel 80 ja Job, tai siis on vieläkin. Ne on vieläkin elossa. Excelin kanava on luotu 27.6.2010. Ja ensimmäinen, vielä tähän päivään asti julkisena oleva video on ladattu 2.11.2010. Excel oli näihin aikoihin noin 14-15-vuotias. Ja meitsi oli 8. Nää Excelin ensimmäiset videot oli semmosen pelin kuin CS2D, karttojen tekemistutoriaaleja. Ja CS2Dhän on siis nimensä mukaisesti semmonen CS-klooni, mikä on vaan kuvattu ylhäältä alaspäin. Nää tosiaan on aika tylsiä videoita, näissä ei edes oo Excelillä mikki päällä, se vaan hiljaa tekee jotain. Mutta pian näiden videoiden julkaisemisen jälkeen, 23.2.2011, tuli video, jonka varmasti suurin osa teistä on nähnyt, nimittäin Minecraft osa 1. Tämähän on siis Excel 80 kanavan katsotuin video vielä tänäkin päivänä. Se on saavuttanut tähän päivään mennessä noin 500 000 näyttökertaa. Ja video alkaa totta kai klassisilla sanoilla, vittu että lagaa. Vittu kun lagaa, mutta Excel jatkoi Minecraft-videoiden lataamista tasaista tahtia. 19.4.2011 Excel aloitti Minecraft-sarjan nimeltä Minecraft Multi, jossa sattui olemaan mukana eräs komea herrasmies nimeltä Job. Muistakaa tosiaan tää Job, koska hän tulee olemaan tälle tarinalle äärimmäisen kriittinen myöhemmin. Nimittäin, vajaa kuukausi myöhemmin, 9.5.2011, Excel otti Jobin mukaan videoillensa ihan täysipäiväisesti. Pojat jatkoivat tasaista tahtia yhdessä grindaamista, ja 4.8.2011 heillä oli jo 1000 tilaajaa. 11.9.2011 pojat latasivat kenties YouTube-historian surullisimman videon, sekä Excelin kanavan toisiksi katsotuimman videon. Tämä on tietenkin hyvästi videotalo. Nimittäin he tekivät uuden Minecraft-kartan Minecraft 1.8 julkaisun johdosta. Ja siis oikeesti tää on semmonen video, mikä saa aikuisen miehenkin itkemään. Tässä ensimmäisessä Minecraft 1.8 videossa tuli kuvioihin myös Excel 80 ja Jobin klassinen intro, jossa soi tää ihana musiikki ja sit siinä näytetään aina joku fanin tekemä fanipiirustus. Jokainen 20-25-vuotias mies kokee varmasti suuria nostalgian väreitä, kun kuulee nuo sulosoinnut ja näkee Excelin ja Jobin seksikkäät Minecraft-skinit. Vain 2 kuukautta 1000 tilaajan spesiaalin jälkeen oli pojilla jo 3000 tilaajaa. Tämän kunniaksi pojat kävivät tutkimassa alkuperäistä videotalomaailmaa. 20.2.2012 Excel ja Job julkaisivat yhden kenties suurimmista lyyrisistä mestariteoksista. Me puhumme totta kai videosta nimeltä Pistoni viereä ja Naks. Pistoni viereä. Pistoni viereä. Pistoni viereä. Pistoni viereä. Pistoni viereä. Pistoni viereä. No niin, morjesta taas Tele80 ja Job. Tää korvamato pyörii epäironisesti mun päässä vielä satunnaisesti tänäkin päivänä. Ja nyt se tulee pyörimään myös sinun päässä. Vähän päälle vuotta myöhemmin, 22.3.2013, oli pojilla jo 50 000 tilaajaa. Tämän kunniaksi Excel teki krapulassa kädet täristen huoneen esittelyvideon. Vähän käsi tärisee, kun on vähän krapulassa, mutta
Ei se mitään. Kanava kasvoi kovaa vauhtia. Pojat olivat saavuttaneet jo yli 90 000 tilaajaa. Joka oli siis tosi iso saavutus, varsinkin kun ottaa huomioon, että SuomiTube oli paljon pienempi paikka tähän aikaan. Mutta 21.10.2013 latasivat pojat Minecraftin osan 200. Ja moni ei silloin tajunnutkaan, että tämä oli lopun alku. Nyt kun te ymmärrätte, keitä Excel ja Job olivat, me voidaan siirtyä itse asiaan. Eli siihen, mihin Excelin ja Jobin yhteinen YouTube-taival loppui. Joskus tämän 200. Minecraft-jakson jälkeen Excelille ja Jobille tuli riitaa YouTube-kanavan kohtalosta. Excel vaihtoi YouTube-kanavan salasanaa ja näin heitti Jobin sieltä pihalle. Tämän jälkeen Excel julkaisi asiasta ilmoitusvideon, joka on kuitenkin nykyään valitettavasti poistettu. Mun muistikuvat tästä videosta on tosi hatarat, koska tää tapahtui kuitenkin joku 10-11 vuotta sitten. Mutta, jos mä en ihan väärin muista, niin Excel valitti tällä videolla siitä, että Job halusi tehdä YouTubea enemmän silleen työmäisesti. Joka tarkoittaisi sitä, että videoita tehtäisiin useammin, kenties joka päivä. Kun taas Excel halusi jatkaa YouTubea enemmän harrastusmielessä. Mä myös muistan, että Excelin videon kuvaukseen oli linkattu joku screenshotti jostain Jobin ja Excelin välisestä Skype-keskustelusta, jonka tarkoituksena oli muistaakseni todistaa, että Joppi halusi vain rahaa. Tosin, mä en muista yhtään, mitä siinä keskustelussa luki. Myöhemmin, Jopp teki itselleen myös uuden kanavan, jonne hän latasi vastausvideon Excelin videoon. Tämäkin video on nykyään poistettu, mutta onneksi Mr. Tuomolla on vieläkin ylhäällä video, missä hän puhuu Excelin ja Jopin kanavan kohtalosta. Me voidaan yrittää tästä videolta päätellä asioita. Kuten me varmaan kaikki tiedämme, että Excel 8 kanava on saanut vähän ehkä huonon kohtalon. Eli Joppi ja Excel ovat nyt eronneet kanavasta niin sanotusti. Excel jatkaa itse omaa kanavaansa ja Joppi on tehnyt uuden kanavansa. Nyt mä sanon tähän heti alkuun, että Excel ja Joppi on tehnyt molemmat oman versionsa niiden erosta. Ja mun täytyy sanoa, että Excel ehkä vähän yliampuu tuolla sen videolla. Se ehkä syyllistää Joppia liikaa ja mun mielestä Joppi taas on vähän ehkä liian viaton pulmonen siinä. Molemmat puhuu pikkusen paskaa noissa, ja tämähän on siis minun mielipide. Niin kuin Excel siinä videossakin sanoi, että se on tavallaan vähän piilovittuullut Jopille jo pidemmän aikaa. Se on ihmetellyt, että kukaan ei ole huomannut sitä, niin minä olen kyllä huomannut sen. Mä oikeastaan niinku periaatteessa pidemmän aikaa, vähän niinku, miten se nyt sanoisi hienosti, jotta sit... No mä oon vähän aavistanut tämmöstä, että jossain vaiheessa käy näin, että ne alkaa tekemään videoita erikseen. No sanotaan näin, että sinänsä se on vähän väärin, että Exceli potki Jopi sitä vittuun, koska Joppi on ollut niin kauan mukana rakentamassa tuota kanavaa. Joppi on tehnyt niin paljon hyvää sinne kanavalle. Meidän pitää muistaa, että kanava oli alun perin Excel. Ja Exceli on loppujen lopuksi päättää siitä kanavasta. Excelillä on vähän niin kuin isompi valta siinä touhussa. Exceli tykkää tehdä videoita ihan erillä tavalla kuin Joppi. Exceli tykkäisi tehdä silloin tällöin videoita, kun sitä huvittaa. Tai silleen vähän niin kuin vapaammin noita videoita. Joppi taas tykkää tehdä tosi paljon enemmän videoita. Joppi tykkää semmoista päivittäiskaavasta, mä huomaan sen ihan selkeästi. Joppi tykkää, että kanavalle tulee sisältöä joka päivä, mikä ei sinne saa mikään huono juttukaan. Mutta siinä vaiheessa, kun ihmiset ovat niin erilaisia, toinen ei tykkää sitä ja toinen tykkää, niin se systeemi ei oikein toimi. Sinänsä kyllähän Joppi ja Excel oli yhdessä saavuttanut helvetisti yli 90 000 tilaajaa. Mutta mun mielestä se on loppujen lopuksi ihan hyvä, että nämä pojat tekee erillään videoita, koska he ovat molemmat niin erityylisiä noiden videoidensa kanssa. Ja se on mun mielestä tosi väärin, se mun pitää ottaa huomioon, se on mun mielestä tosi väärin, että Joppi jossain vaiheessa vähän niinku määräs, mitä kanavalle saa tulla ja mitä ei saa tulla. Siinä mä oon ihan samaa mieltä Excelin kanssa, että Joppi kyllä vähän määräili liikaa ehkä. En mä nyt sano, että Joppi yrittäisi vallata sitä kanavaa. Se on ehkä vähän liian julmasti sanottu, mutta Joppi ehkä laittoi liikaa peliin. Sanotaanko näin? No, mitä pojille kävi tämän jälkeen? Excelin kanava lähti valitettavasti tekemään aikamoista laskua. Näyttökerrat ei enää ikinä ollut entisensä. Kun taas Job saavutti omalla kanavallaan suuren suosion. Hän itse asiassa kasvoi jopa suuremmaksi kuin mitä Excel oli ikinä ollut. Tämä nyt ei sinänsä ole mikään iso yllätys, sillä Jobhan alun perinkin halusi ruveta tekemään videoita enemmän säännöllisesti ja enemmän niin kuin kyseessä olisi yritys. Kun taas Excel halusi tehdä videoita silloin kun huvittaa. Ja kuten voitte kuvitella, näillä kahdella eri lähestymistä tavalla saavuttaa hyvin eri tuloksia. Excel jatkoi 30 minuutin Let's Play-videoiden lataamista, kun taas Job rupesi tekemään hyvin editoituja kollaaseja erilaisista peleistä, jotka saavuttivat suuren suosion. Hän liittyi myös ryhmään nimeltä Herrasmies Tubettajat, joka varmasti auttoi hyvin paljon kanavan kasvua. Nimittäin muiden kuuluisien tubettajien kanssa yhteisvideoiden tekeminen on aina ollut yksi avaimista YouTube-näyttökertojen saavuttamiseen. Mutta tähän ei kuitenkaan päättynyt poikien yhteisten videoiden tekeminen.
Nimittäin vuonna 2016 tapahtui jotain yllättävää. Excel 80 ja Job tekivät uuden Minecraft-videon yhdessä. Tässä videossa Excel ja Job avaavat tilannetta näin sovinnon tehneenä vuosia myöhemmin. Tämä meidän 3-vuotinen draama, niin kuin aika moni tykkää puhua siitä erona, ei se mikään helvetin homoliitto ollut. Ei vaan siis 3 vuotta tästä taukoa keräsin rohkeutta. Joppi itse asiassa yritti paljon aikaisemmin. Oliko sitten joku vuosi tai jotain vastaavaa? Joppi yritti tulla mukaan. Mulle... Ne oli nekin assyt. Olisiko ollut niinku vuosi vai puolitoista vuotta? Siitä oli kumminkin liian vähän aikaa mun mielestä, koska mun ainoa reaktio, mikä oli, joka oli vitun tyhmä reaktio, oli nauraminen. Ja se oli ainoa reaktio, mikä mun päähän tuli, kun mä näin Jopin. Ja Joppi sanoi, että meidän pitäisi puhua. Ja ehkä se oli omalla tavallaan aggressiivisella sävyllä sanottu, koska mulla oli ensimmäinen ajatus oli, että vittu, toi jäpä vetää mua just nyt turpaa tässä vitun paikassa. Mulla ei kohti enää, saatana. Joo, se ehkä saattoi kuulostaa hieman aggressiiviselta tai tällaisella. Mutta mä en ollut syönyt, niin se oli syy. Siitä nyt tosiaan sitten meni se vuosi tai kaksi, ja sitten mä kävin Intin tossa välissä myös, ja no, luonnollisesti mä en tehnyt videoita, enkä nähnyt Joppia, enkä mitään ollut YouTubessakaan edes yhteydessä millään tapaa ihmisiin, jengiin, joten se vuosi meni aika kivuttomasti, olin nuottanut melkein kaiken jo. Aloin tekemään taas YouTube-videoita, ja YouTube-videon kommentit täyttyy sillä, että mitä tapahtuu, koska teette Jopinkaan lisää videota, jäkä. Jenne. Mitä Jopinkin videoihin tulee itse asiassa jatkuvasti, on tullut aina. Joo. Mä alkoi tuossa viikonloppuna, kun se oli vain arkipäivänä, mä alkoi vituttaa se niin paljon, että nyt mä oon silleen, että oikeesti mä en jaksa tätä enää. Mä haluan, että tää loppuu ja mä haluan unohtaa tän kaiken, koska te on... Hyvä semmonen niinku triggeri silleen, että sovitaan asiat. Nähtävästi se kannattaa vaan jankata, koska te triggerasitte mua niin kauan aikaa, koska mä halusin vaan unohtaa sen, mitä oli tapahtunut, mutta te ette antanut sille ikinä tilaisuutta. Joten mun oli pakko itse tehdä asialle jotain, että mä voin unohtaa tämän asian, mutta se meni yllättävän hyvin. Mä soitin Jopille Discord, tai itse laitoin Twitterissä yksityisviestiä, sanoin, että haluan puhua. Soitin, pyysin anteeksi, koska tämähän oli ihan mun moka tämä draama. Ja mä en tiedä, mikä muun silloin meni, että mä tein edes tämän. Mun olisi vaan pitänyt sanoa Jopille, että mä haluan pitää taukoa YouTubettamista, mutta mä vaan tein omasta mielestäni paremman ratkaisun, joka sitten oli tietenkin paskempi ratkaisu. Me ollaan vaan ihmisiä. Mä tein huonoja valintoja. Mut nyt pyysin anteeksi. On sovittu. Kyllä, anteeksi pyyntö on tehty. Joppi... ei mun odotuksien mukaan kyllä halusin, että mä aloittaisin tekemään Minecraftia uudestaan, koska mä sanoin, että mä en vaadi enkä halua tai silleen niinku pakota edes niinku tekemään mukaan Minecraft-videoita, koska se mitä sä oot joutunut kokemaan ja se, että mä oon jo kerran menettänyt Jopin luottamuksen asioissa, niin mä vähän oletin, että Joppi sanoi, että hyvä näin, että jatketaan omilla tahoillamme, mutta tässä meni ihan nätisti omalla tavallaan. Tämä oli ehdottomasti yksi Suomituben isoimmista draamoista ja suurimmista eroista ja riidoista, mitä mä oon niin kuin ikinä kuullut. Tästä oikeesti puhuttiin ala-asteella hiekkalaatikolla paljon. Että oikeesti kiitos Excelille ja Jopille niistä Minecraft-videoista, että mä katsoin niitä tosi paljon ala-asteella. Excel ja Job saattaa kuvitella, että ne on tehnyt vaan 30 minuutin Minecraft-let's playtä. Mutta totuudessa ne on vaikuttanut monen mun ikäisen suomalaisen elämään isolla tavalla. Mä olin oikeesti nuorempana ihan jäätävä Excel 80 ja Job-fani, ja nää niiden videot oli yksi iso syy siihen, miksi mä ostin Minecraftin, ja miksi mä ylipäätänsä halusin ruveta tekemään YouTube-videoita. Ja mä uskon, että tää on varmasti totta myös monella muulla ihmisellä. Eli kiitos äijille oikeesti kaikista hyvistä videoista ja muistoista, mä kirjaimellisesti en olisi tässä ilman teitä. Excel ja Job ryömi, jotta mä voisin kontata. Mä en tiedä mitä toi tarkoittaa, mutta se kuulosti tosi filosofiselta ja siistiltä. Tässä oli teille teidän päivittäinen YouTube-historiaopetus. Jos haluat tukea mun kanavaa, niin tilaa tarroja osoitteesta jusunvalssit.com. Koodilla jusu -16% yli 5 tarran tilauksista. Käykää pojat tilaamassa oma kissatyttö, tai muuten mä kuolen nälkään.